Eipä hei, muistut ja mullut. Dirt-rallya. Tänään kokeilen suorittaa Tinkeen kanavalla olleita rallihaasteita. Tuskituun pärjäämään. Mutta kokeillaan. Ensimmäinen oli Jämsän Naarajärvi Escort M2. Katsotaan. Toivottavasti mä nyt oon oikeassa kisassa. Tinken aika oli 0355.007. En tiedä. Ehkä on oikeassa kisassa, ehkä en. 5, 4, 3, 2, 1, go. Handsbrake, 100 pass junction. Jep. Missä mun vaihteet on? Left 6, over bump. Uusi yritys. Unohdin, että mun vaihteet toimivat tässä pelissä eri tavalla kuin noissa muissa. Se ääni vähän pienemmälle samalla. 5, 4, 3, 2, 1, go. Tässä vaihteet ainoastaan ylös ja alas. Mun ongelmahan se, että mä en osaa lukea tai kuunnella nuotteja. Mä joudun enemmän tai vähemmän luottamaan pelkästään tähän. Siihen mitä toi rata näyttää edessä. Tässä on muuten vaatella kyllä rattia kyllä ihan niinku oikeesti. Ralli ei kyllä oo meikäläisen laji ollenkaan. Ei saatana mene ollenkaan huittale sinne sivulle. Hop. Tää vie kaikista kylmiltään, mä en oo pelannut tuossa moneen viikkoon. Eikä muutenkaan juuri ollenkaan. Ouch. Yritän suoriutua silleen, että... Ei näin. Olin sanonut juuri, että yritän suoriutua silleen, että en... Mä en lähde yhtään kertaa mihinkään, mutta... Käynnysipä nyt. Niinhän sinne kävi. Huonosti sitten kuitenkin heti alussa. Päässyt kun ekan pökkelle vasta menemään. Ei saatana. Haukkaa sitä ojaa nyt ollenkaan. Tämähän kyllä. Kaikille vielä pimeässä joutuu ajamaan. Onneksi on tää ajovalot. Tää on tää plussamalli Escortissa valot mukana. Suoraan tehtaalta asennettuna. Tässä kyllä saa veivata tän rattia kyllä sen verran ahkeras, että päivän ajelis, niin ops, niin kyllä tuntuis käsissä. Hiki tulee kyllä. Se tosiaan johtuu ehkä siitä, että tää huone on melko sen lämmin. Oi. En ole kyllä lähelläkään lyömässä kenenkään aikoja tässä. Ja tota perä kiinni. Melkein meni postilaatikko. En varmasti ole kyllä lyömässä kenenkään aikoja tässä tällä suorituksella, mutta onpa osallistuttu. Osallistuminen tärkeintä. Koska aina pitää olla jonkun, jolle nauraa, kun se on huono. Koska jos kukaan ei huono, niin miten ne hyvät sit voi louttailla? Tää on se ensimmäinen kerta, kun mä koko rataa. Niin kuin aikalailla kylmiltään. Mainittakoon vielä sekin, että pari olutta on tullut juotua, joten ihan ei ole sekään puoli täysin kunnossa. Ei helvetti! Nyt katsotaan Tinken video vähän tarkemmin näin tosta. Ehkä osannut nämä mutkat ja kääntymiset. Lämmin tästä tulee. Viimeinen pätkä
yhdellä mällillä, tai selvisin yhdellä mällillä, mutta yhden kerran tuli käytyä vähän katsomassa kaarnaa lähempää. Ja sitten tuli toinen. Nyt meni valot pois. Wrong way, haista sinä Kekkonen. Tai vaikka kaksi. Nyt niitä valoja sitten ei oo enää. Tästä tuli karvalakki malli. Tää et ihan hirveesti, en voi sanoa, että tää auttas, et sieltä jäät ihan sokkona. Ei sokkona, mutta ilman valoja. Nyt menee metsään uudestaan. Voi helkutti, minuutilla hävisin. Minuutilla hävisin. No jaa, 0,5. Puolella minuutilla. Tinkän aikaa oli sen videon perusteella 0,355,007. Kyllä niinku... Huonosti meni. Ei se mitään, ei se mitään. Elämä on sellaista. Seuraava sitten Col de Turini, miten ikinä lausutaankaan, ja Hyundai Rallylla. Sama sekoilu. Tinkän aika oli 0,325,308. Katsotaan kuinka kauaksi mä jään siitä tässä kisassa. Mitään säätöjä en tee mihinkään, koska mä en niistä mitään ymmärrä. Niin... Saakeli! Tämähän lähtikin äkkiä. Tää oli pikkasen tehokkaampi laite liikkeemaan kuin se eskortti. Tässä joutuu käyttää jarrujakin ihan eri tavalla. Mut sit taas toisaalta tuntuu pysyvän tiellä paremmin. Ops. En kyllä varmasti jättäis autoa tämmösen ralliradan viereen parkkiin. Nyt menee seinään. Ei auta minkään. Yrittää nyt nuotteja opetella lukemaan vähän tarkemmin. Ne käsijarrut olis kyllä kova juttu. Kuinka kovaa tonne suhtautaan mennä? Apa. Onneksi näin kovin pitkiä nää sykäykset, kun meikäläisellä... Oh no! This is bad! Nyt on huono, nyt tuhlautuu aikaa. Ops, väärä suunta. Pistin vapaalle, kun pitäis sitä kakkoselle. Tässä kun joutuu jännittämään hommaa ja... Mut on tässä kyllä vauhtia vaarallisia tilanteita. Ops! Kuis se nyt tuollain? Voi hitto. Mä edes käänny tässä. Nyt tulee arvokkaita sekunteja. 900 asteen kääntösäde ei ihan optimaalinen rallipeleihin kyllä. Mutta tykkään ottaa kaikki resurssit käyttöön. Ja jos tää nyt oli väärä rata tai väärä auto, niin harmi juttu. Sitten katoin väärin. Mielestäni niin oli tämä... Au! Maalia vähän seinään. Mut messevät äänet tässä vehkeessä kyllä. Sä en tiedä, onko ne oikeasti... Oikein otan äänet, vaan onko ne vain jotain geneerisiä.
Voisi kyllä kuvitella, että tehdas toimittaisi äänitiedossa. Soitetta. Oi, oi! Hop, stop, stop! Pienemmälle. Saakeli. Tuo on liian iso vaihe päällä, mutta en lähde enää vaihtaa kyllä. Onnii! Voi perse pylly! Noin mällit noihin seiniin ei haittaisi niinkään, mutta kun se spinnaa tuolle väärään suuntaan, niin siinä menee ihan turhaa aikaa. Tästä tulee oikeasti hiki. Minuutilla. Nyt hävisi oikeasti minuutilla. 4.22 ja tinkiaika oli 3.25. No. Ei se muuta kuin lisää harjoittelua vaan. Ne muutamat spinnit siinä oli se pahin seikka. Seuraava stage on sitten Kotajärvi Sprint. Seat Ibiza. Tinkien aika oli 04.22.722. Kai mä sen minuutin häviän tässäkin. Tässäkin seikkailussa. Voi voi. No, aina pitää jonkun olla viimeinen. Ja yöllä. Kiva juttu. 5, 4, 3, 2, 1, go. Mitäs voisin oikeesti... Mä oon pitänyt lukemaan noita nuotteja. Tai siis lukemaan vai kuuntelemaan. Tai siis ymmärtämään sen. Miten ne nuotit tarkoittaa. Ei sinne. Onneksi ei ollut mitään aitaa tai... Ojarumpua. Fuck, väärä suunta. Oi vittu. Nyt onko tää uudestaan. Anteeksi kielenkäyttöni. Toi meni sen verran penki alle toi, kun hävis tie alta. Kyllä sitä muuta ajelis, mutta kun ei tiedä mihin kohtaan, mihin suuntaan kääntyy. Vaihan liian aikaisen kakkoselle. Mutta täällä on lämmin. No hyppy. Hairpin right. Se käsijarru olisi kova sana, mutta... Mulla ei täällä ole missään napissa sitä. Itseasiassa vaanko se tossa, kiitos ratin. Ratin tota oikeassa napissa. Oi, oi. No. Kumpaan vitun suuntaan? Justiinsa se väärä suunta, totta kai. Ei ehdi lukemaan tajumaan noita nuotteja. Tarvitsisin. Nyt menee huonosti. Mä en mennyt ihan niin huonosti kuin ajattelin, että olisi mennyt. Tarvitsisin sen radan noin näkyviin, tai sen reitin, kartan. Helpottaisi meikäläistä aika paljon, koska saakeli tajua nyt, mihin suuntaan tää kääntyy. Jesus. Right 5 over press continues through dip and press jump maybe past junction 80 caution right 4 over press times 3 long 80 over bump. Tää on kyllä sika lämmin.
Ei hirveesti auta se, että toi... No! Ilta-aurinko paistaa suoratusti ikkunasta sisään. Sitten on täällä 3 konetta, jotka hurissa käynnissä. Nyt osasin kääntyä sen täällä suurin piirtein oikeaan suhtaan. Kyllä tässä kovaa saa ajaa, jos on uskaltaisi. Voisi joskus mennä oikeita rallia katsomaan. Oi. Oikeita rallia katsomaan, mutta mä oikein tiedä kuinka kauan me jaksaisin olla siellä pusikossa odottelemassa niitä autoja, jotka suhahtaa ohitse. Se olisi hyvää kuvaa varmaan, kun siis kamerat sinne pystyy. Tai no, tämähän on internet ja YouTube täynnä niitä rallivideoita, että siinä mielessä mitään uutta olisi, mutta... Ui! Oh fuck! Miten ei voi tehdä suorempia teitä, että tästä... Ei tarvitse tää tota... Oi! Käännellä niin paljon, kun olisi vaan suora tie, mitä ajaa. Ei saa käsi kyntältä ojaa kyllä. Hyppy! Ja metsään. Siinä ei ollut enää mitään tehtävissä kyllä tossa, kun hyppäs tonne. Noin pitkälle. Ja mielenkiinnosta, tietääkö joku, onko nää kuinka tarkkaan mallinnettu nää radat tässä? Tai, fuck! Nää etapit. Että onks tää tota... Vitsi, tätä. Suomeen saavutaan. Finish! Mitä se ties? Voi jee! Hikistä hommaa on tämä. 5 minuuttia. 355 ja tinkän aika oli 04227222. Eli tappioita tuli jokaisessa kierroksessa, tai jokainen näistä sprinteistä oli jäin minuutilla tai aika lähelle taakse. Hikissä hommaa. Älkää laittako lisää haasteita, koska ei hitsi. Ensi kerralla jotain muuta tai sitä samaa. Pistäkää peukkua ylös alas siihen suuntaan, mikä tuntuu hyvältä. Hei.